Täällä ollaan Hiisigolfin Mega Rangella valmistautumassa 9 reiän pelikierrokseen. Ja tässä on semmonen pieni twisti tällä kertaa, että mä en pelaakaan omilla mailoilla, vaan lähdetään vetämään tämmöisellä 90-luvun setillä. Eli täältä löytyy mailoina McDonaldin Scotland-mailoja. Lisäksi tämmönen hieno Kinback, missä on pyörät itsessään. Tämähän on niinku aivan mahtava vehje. Sitten bonuksena löytyy vielä TaylorMaden Burner Plussa 9.5 asteinen driveri. Lapakoko on tämmönen sanotaan noin 1/3 nykydraivereista. Eli tämähän pitäisi liikkua nyt todella paljon lujempaa. Valtavia pommeja tulossa. Katsotaan minkälaisia lyöntejä näillä saadaan aikaiseksi. Se olisi Hiisigolfin ensimmäinen väylä. Tässä lähdetään vetämään rauta kolmosella semmoista stingeriä peliä. Katsotaan lähteekö niinku Tigerilla aikana. No niin, ensimmäinen lyönti vedetty rauta kolmosella, ihan hyvä osuma. Pikkasen vuosi tonne oikealle, mutta täytyy sanoa, että yllättävän hyvin se pallo kyllä lähti tosta tiin päältä ainakin tuolla rauta kolmosella. Idea oli lyödä vähän sitä stingerityyppistä, mutta nousi kyllä suhteellisen korkealle. Mutta se on pääasia, että pallo on pelissä. Avaus päätyi vähän tähän raffiin. Meillä on jäljellä semmonen noin 110-120 metriä. Ei muuta kuin otetaan pitching wedge käteen ja katsotaan miten käy. Ihan hyvä lyönti oli, vähän noin mitatohakusessa, kun ei yhtään ole mitään kärryä, että mitä lyö milläkin mailalla, mutta ihan hyvin ollaan tossa semmonen 10 metriä greenin edessä. Mä vähän luulen, että tosta lähdetään Texas wedgeä painaa lipulla. Ensimmäisellä väylällä paari, se lähti ihan kivasti liikenteeseen. Nyt olisi sitten kakkosväylä, par 3 tiedossa. Tarkkaa mittaa ei tosiaan ole, kun rangefindereita ei käytetä, mutta semmonen väylätaulun mukaan 160 metriä, eli lähdetään kokeilemaan vaikka rauta 6, mitenkä tässä käy. Setistä löytyi tosiaan tommonen bonusmaila. Rauta 6 on erilainen kuin muut setin mailat. Spalding Executive. Sillä vedettiin, lähti vähän ohkainen osuma, mutta taidettiin silti päästä onneksi pompuilla tonne viheriölle. Mennään kattoon. Äskeisellä väylällä valitettavasti 3 puttia, mutta nythän me lähdetään paikkaan sitten tätä väylää tällä burnerilla. Vedetään jäätävä avaus tähän ja ei muuta kuin birdiä tälle reijälle. Sehän lähti ihan hyvin burnerilla, eli burneri kyllä toimittaa. Yllättävän matala lyöntikaari. Rullia tulee paljon. Hyvä lyönti siellä väylällä pitäisi olla. Siitä päästään lähestyä lippua ja lähdetään hyökkäämään sitä birdiä korttiin. Wedge Systems ei nyt oikein toimittanut yhtä hyvin kuin burneri. Jäätiin tähän vielä 10 metriä viheriöstä ja birdi taitaa jäädä haaveisiin. Nyt lähdetään pelastamaan paaria. Nyt lähdetään painaa sitten burneria uudestaan. Katsotaan saadaanko sillä yhtä hyvä kuin tuohon äskeiselle väylälle. Nelosväylä menossa, avaus lyöty. Burnerilla kyllä lähti taas melkoinen pyssy. Pitäisi olla hyvin tuo väylällä ja lähdetään siitä lähestyä viheriöä toivottavasti jollain muulla kuin Wedge Systemsillä tällä kertaa. Pikkasen ollaan raffin puolella. Matkaa semmonen 130 metriä. Otetaan rauta 9 ja katsotaan päästäänkö viheriölle. Pikkas oli heikko osuma rauta 9 raffista. Jäätiin vähän viheriön etupuolelle.
Vetkesystenssiin mä en koske pitkällä tikullakaan, eli lähdetään kokeilemaan sitä klassista rullaavaa rauta 7 chippiä. Äskeisellä kävi työtapaturma ja tuli poki, vähän heikko lähestyminen ja siitä ei saatu pelastettua paaria. Nyt lähdetään tässä vitosväylällä hyökkään avaukseen Stingeriä rauta 3. Stingeri lähti kyllä nyt hyvin, siellä pitäisi olla palloväylällä ja lähdetään siitä taas jatkaan eteenpäin. Väylällä ollaan hyvän avauksen jälkeen. Tästä on matkaa vielä semmonen 150 lipulle vastatuuleen. Katsotaan miten käy lähestymisessä. Nyt on aika makea, jos on mitta. Nyt lähti ihan asiallinen lyönti lähestymiseen ja käytössähän oli toi Spalding Executive rauta 6. Kyllä se on näköjään kova vehje. Pikkasen jäi spinnit vähäiseksi ja pallo rullasi tänne greenin takaosaa. Lähestyminen oli kyllä hyvä, mutta nyt jäi pikkasen vielä putattavaa. Sitten olisi vuorossa par 3, matkaa semmonen 160-170. Otetaan taas käyttöön Spaldingin Executive, se tuntuu toimiva. Executive vähän nyt yllätti, se lensikin semmoisen ainakin 10 metriä pitemmälle ilmassa mitä ajattelin, eli taidetaan olla vähän tuo lähellä takaestettä. Mennään kattoo miten kävi. Pallohan löytyy siis tosta, eli lähdetään kaivaan sitä tuolta pusikosta viheriöä kohti. Kutosella tuli poki pienten vaikeuksien kautta, mutta onneksi sentään selvittiin sillä. Nyt lähdetään sitten tähän hiisin 7, vaikein väylä hiisissä, ja tähän lähdetään nyt taas painaa sitä rauta 3 Stingeriä alkuun. Rauta 3 Stingeri toimi taas tosi hyvin tuolla keskellä väylää. Ja nyt vedetään S-hihasta, lähdetään vetämään 11,5 asteisella puu 1 DOD:tä eteenpäin. DOD lähti ihan kivasti. Pieni feidi, matala, pitäisi rullata aika pitkälle. Mennään katsomaan mihin päädyttiin. Hyvin saatiin mittaa tuohon DOD. Matalaspinninen pallo juoksi tänne noin 40 metriä lipulle matkaa. Ihan ei sentään 2 päästy viheriölle. Mutta nyt, tiedättekö mitä? Se on pakko ottaa Vetke Systems. Katsotaan miten käy. Ei sitä vaan Vetke Systemsia meidän saada kesytettyä, mutta ei se mitään. Yritetään uudestaan greenin takaa. Pokiksihan se meni siitä ihan birdie-paikalta, eli pitäisi varmaan, tuossa olisi toi hiidenvuolle, niin voisi harkita Vetke Systemsin heittämistä tonne järveen ja jatkaa jollain muulla mailalla. Mutta seuraavaa kohti. Nyt on 8 väylä edessä. Tähän lähdetään avaan sitten rauta 7, lyödään palloa vaan peliin ja siitä sitten palloa viheriöä kohti. Keskellä väylää ollaan, matkaa ehkä semmonen noin 60 metriä. Nyt kokeillaan jotain ihan muuta kuin Vetke Systemsia. Lähdetään rullaan semmoista pitching wedgeä, jos se toimisi vähän paremmin. Pitching wedge toimi huomattavasti paremmin kuin Vetke Systemsi. Nyt olisi tommonen 3-metrinen birdie-putti jäljellä.
Katsotaan, jos saataisiin kuitattua äskeisen väylän poki sieltä pois. Kasilla saatiin hyvä birdie aikaiseksi. Paikattiin vähän tuota 7 pokia. Nyt on vielä 9 jäljellä. Kaivetaan burneri esiin ja painetaan hyvä drive vielä tähän loppuun. Vähän lähti vaaralliseen linjaan drive tosta suoraan auttilinjaa pitkin. Lähdettiin hyökkäämään. Katsotaan mihin pallo päätyi. Pallo päätyi itse asiassa hyvälle paikalle. Tästä on semmonen 70 metriä karkeasti lipulle. Lähdetään koittaa uudestaan sitä vajaata pitching wedgeä. Se tuntui toimivan ihan hyvin. Tuloksessa päädyttiin +4. Lähipeli pikkasen sakkasi tuolla Wedge Systemsillä. Muuten lyönnit kulki yllättävän kivasti. Oli kyllä ihan hauska kokemus pelata ihan erilaisilla mailoilla, mihin itse on tottunut. Se kyllä muutti peliä tosi paljon. Pistähän kanava seurantaa, niin näet mitä seuraavaksi kokeillaan.